Joo, hyvää iltaa täältä Peräjärveltä taas ja se on sitten viikonloppu, pojat. Nyt pitää saada jostain joka täällä on kaljaa. Mutta nyt tänään lähdetään tuonne korjaamalle tutkailemaan sitä. Siellä on jotain osia olevinaan tähän pösöön, niin mennään kahtomaan, että onko ne myytäviä osia vai jotain löydettäviä. Ja sitten sen perusteella tehdään sitten päätelmiä, että pitääkö niinku tehdä rahaa lisää niin saatanasti vai löytääkö ne vain jostain. Katsellaan. Mutta nytte. Juna kulkee vaan ja on sillä suunta kohti pohjoiseen. Radio jotenkin päälle. Ei, radio kiinni. Noin. Vähän kauheita mainosta paska TV. Mutta joo. Mitäs se on tapahtunut se seivissä? Pini kertaa tähän väliin. Tänne lähinnä viime jaksoon, niin silloin käytiin metällä jo. Hinattiin pari tonnia siitä. Oli pari sattumalla, pojat pelas yöllä jalkapalloa, me hirvi pahasti se satana auto tapahtuma. Ja hirvi lihan muja mennessä menee lihat skämpätään ja tämmöstä perusperäjärvi touhua. Ja sitten tiedoksi vaan, että ei tule huomenna, ei tule kesäauto, talvi, mikä winterpaska tämä onkaan, syksyauto. Ei tule huomenna, koska niin ei vaan tule, jotain muuta tulee paskaa silloin. Jotain muuta piti sanoa. Eikä tullut eilenkään varmaan näitte. Mutta sen te jo tiedätte, niin. Tilanne on se, että kun ne meni sinne korjaamolle niin saatanan nopeasti. On muuta aika kahtokaa tää kyytiä oikeks. Mennään miten tasainen ja pehmeä kyyti. Tuossa kerkisin sanoa pari juttu, niin me ollaan korjaamolle. Ei tarvii mitään leikata videokaa. Mä koen tapaan niinku oikeesti niinku höyryveturi tämä. Niin tasainen vauhti. Tää 230 mittarissa koko ajan. Ei hyydy, ei pauku. Ihan niinku pikajuna. Mutta junahan ei voi ohittaa, niin mitä nyt jos se tulee tämä. Junahan ei pääse vaihtamaan tää raidetta. Ainakaan vielä, ei oo semmoista keksitty minusta. Ja kyllä tää voi niinku ohjata eri raiteille, mutta ei sille voi lennosta vaihtaa, että vois ohittaa. No sitten kolari tai nyt pitää kyllä jarruttaa. Nyt ei ole sitten mitään tietoa siitä, että missä päin täällä on niinku niitä osia. Mulla on vaan katsojan kommentti, että korjaamolla on jotain niinku pösöön liittyvää. Voisiko tässä talolla olla? Katsotaan tämä äkkiä. Automaatti on kyllä niin saatanan paska oikeesti. No just tuolla vaihtoehto menee just niinku tavallaan väärinpäin tää verrattuna tuohon manuaalihommaan. Eli tuo oli tyhjä tuo talo. Täällä on tosin kyllä paska rekkakki ois, mutta ei täällä ole kaivoja yhtään. Elikäs hetkinen. Se on kiva tälleen, kun ei ole mitään tietoa. Onko se katsojan kommentti trolli? Se tuskin on trolli, mutta aina on mahdollisuus. Kun ollaan YouTubessa ja tälleen niinku kerää videot jonkun verran katsoja, että voi olla trollajakkii. Niin tämä on mielenkiintoinen homma. No, ainakin tuo kirkko on sunnuntai. Ja täällä on syksyvaat on näitä puskiakki, jotka häirihteettä. Täällä on ainakin satsomanta juttuja täällä. Eli nyt tuo on väärä kätkö. Moi paskaa. Kahtokaa tää niinku pusikon määrää täällä. Täällä on oja mistä muut, mutta vois löytää joku niinku pakoputken pää vaikka. Ei oo. Huh.
No kiva, kun ei tiedä yhtään mitä ehtii. No tässä on jotain. On. Kahtokaa. Panier Lefty Driving Lamppi. Lamppu. Joo. Onko toi oikeesti mukaan niinku eteen tuo valo? Noin tyhmän näköinen. Radar boosterihan kuuluu peliin. Eikö laukset muuta kuin nämä? Koska jossain on lisää oltava pakko. Mutta hyvä, että teitä nyt tarvinnut maksaa. No, pitäis ottaa nyt pari kaljaa, kun meidän haukituttaa ja kurkkua kuivaa, niin pari kaljaa. Etitään sitten lisää. Etsiään polttoaine loppu, niin pitää tankata tää. Mutta nyt kaksi tämmöstä lamppua, niin se ei kyllä kovin niinku, niinku houkuttavaa musta kyllä oo. Onko vaan niinku tämmöset lisää valoa, mihin nämä tulee? Elähä, miksi sä tökit sitä autoa tuolle, hei? Joo, vaan niinku lisää valoa. Tuskin tarvii mitään sähköä vedellä veikkaa, sitä ei tarvii. Hitto, kun niinku sais noita... Näin tämä auto sais jonnekin niinku katalogin tilaukseen alle sinne, se on aika eeppinen muuten oikeesti. Nyt kahto, että... Vittu, tämä on vaikeeta tämä pakin päälle saaminen, että on niinku neutraali. Mutta laitetaan autoon virtaa, että saadaan vähän tästä valoa. Siinäkö ne valot nyt mukaan on? Näinhän ne edes palaa. Mä en tiedä, miten mä saan sitten palaamaan. Meillä kyllä pitää nyt se pitkiä on päällä, mutta... Noin. Pissapauka pissaa, se on hyvä merkki. Ja miten mä saan niinku pitkät päälle? Tuolla on tuo pitkien valo kuitenkin, miten mä saan ne päälle? Tässä on niinku kaksi vaihtoehtoa. Tää niinku ei voi enempää painella tää. Ja se on kuin uuden niinku käännöksen tuon. Oi vittu, kun mä saan valojakaan käyttää autosta. Se on kyllä jo niinku uut. Se on niinku pohjanoterassa jo. Niinku tuollahan näkyy kuitenkin tuo... Onko se... Niinku tämä on kuitenkin... Tämä ei ole mikään valo ottava eihän oo. Vaikka nuo on niinku... Itse valot niinku ylipäätänsä nuo, mutta ei ole mitään niinku kunnon valoja vielä. Kyllä se niinku tossa nähdään, tossa niinku laittaa jo tuonne pisimmälle tuonne. Että vissiin, että tähän moni ei kuulut, se palaa se lamppu tuolla. Tai tuo valo. Turos taksi tulee taas siltä. Hääh! Minnekä se on matkalla? Nyt se jää tuonne kiinni, okei, hieno taksi on siinä. Taktinen veto, taksamittari juoksee, mutta taksi on jumissa tuolla. En tiedä, eikö te kuulu palaa ollenkaan? Mä pitäisin sitten palaa, mutta miksi ne ei palaa? Ja mä saattaa paskaa konepeltiäkään mistä auki. En tiedä, kukaan muukaan kyllä saanut auki, mutta niin, mielenkiintoinen kuitenkin. Tääkin niinku kuivaa kurkkua, on tämä kummako. Kurkkua vaan kuivaa. Ei sille mitään, mutta ei sillä kyllä mitään muuta osia kyllä tässä oo. Se on nyt tavallaan niinku harmi. Nyt pitää kahtoa juoksemaan tuo kaivo, jos on... Äijän pelmeen pitää tyhjentää se, me saa ne...
rengasrahat. Okei, ei taida olla äijä kotona, eihän se ole. Siis nyt pitäisi ostaa tonni pierasta. Onko ideoita? Jopa on niinku vähän ylikettä ja ei mene ihan niinku budjetti nollaan sitten. Ah, täällä rallikin alkoi nytte, jaa. En mä kyllä katso, että täällä äsken ollu. Se Turun autokin varmaan hävisi, kun se ralli alkoi. Tuo ei oo rallin katsoja varmaan tuo. Jaa. En toi pysynyt tuo takapaa vähän, kun sä... Ehkä saattaa rallia tuota kolhia vähän. Nyt pitää tuo siirtää pois. Päädy lähtee muutenkin se kylälle päin. Eli nyt tässä kohtaa saa joku viisas laittaa kommenttia, jos tietää. Mä en itse en ole lukenut moni noita päivitykseen tai noita piilopaikkoja, en ole selvittänyt missä tää on. Mä en tiedä, että osia on, mutta mä en tiedä kuinka paljon ja missä niitä on. Nyt jos ollaan tieto, niin voi kertoa kommentissa. Että vaikka jossain niin jokeen pihalle joku vaikka puskuri tai tämmönen. Niin näetään kaikki talteista, me on tunnettu auto. Nyt sama lähtee kylälle, koska tuolla ei oo mitään. Eli palataan Astinaan kohta. Astinaan kohta palataan. Näin se saapuu panjari, kyllä nyt vois tankata tämän niinku... tykikuulan tässä ootellessa. Tai miettiessä mitä sitten seuraavaksi. Ja hetkinen. Se tanki homma taas, onko se nyt tällä puolella? Täällä on joku 100 niinku pistettä, joku punainen ympyrä tässä. Että onko se tällä puolella vai tällä puolella, kun ei hitto ikinä muista, ei ikinä. Ja niinku näette. Väärä puoli, mutta ehkä tuo riittää todiselle, että kumpi tuus. Eikö niinhän täällä ole kauppa auki, vittu sunnuntai, niin täällä on mikään auki, kaikki on kiinni. Ei saakeli. Joo, ei se kuppaa täällä ollenkaan. Jaa, mitähän mä sitten teen muuten? Tuli tälleen niinku mieleen. Ei varmaan autokoski paata maanantai, koska muuten ollaan jumissa tässä. Mutta nyt kun on maanantai, niin hirvi homma nyt ei oikeastaan tule kuuloonkaan välttämättä. Koska se tulee viikonloppu, niin pitäisi todella saada jostain niin tiedottua muuten. Miten saa pelissä tonni? Sillä että kuitenkin pelikunnan ryöstetty. Ei oo yhtään kaivoa. Ei varmaan mitenkään. Mä en oikeesti joku keksi mitään järkevää. Pelikone on yksi, mutta se on sitten kyllä... Se on niinku 1000, että se ottaa, mä saan tonnin voittoa siitä. Kasino, se on ehkä yksi niinku... 5000 chanssi. Ei sekään oikein niinku... herätä oikein hintoa sekään kyllä. Postelionin keikka, se on vasta perjantaina. Tosiaan hyvä joku 500 homma siitä. Kiljun myynti, mä en vaan muista... Onko mä kiljua tehnyt ollenkaan? Mulla sitä pönttöä kävisi, niin tuskin on tehnyt. Hei Teemo, lainaa tonni. No mitäpä laitetaan? Lainaa tonni, hei. Nyt lainaa tonni, niin ollaan sujut. Muuten tulee huomenna sormien katkoja. Eli se ei tule iltaamassa tonne, niin huomenna katkottaa tekeläisen sormet sitten pois. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Ei uhkailukaan auta mitään. Kotia en vittis lähteä kuitenkaan. Mutta onko se paha tilanne? Kyllä pää ihan niinku tyhjää.
Mä nyt tästä ajan tuon kyläraati ympäri, että löytyykö täältä mitään. Ei, mä voisin katsoa tässä samalla, kun mä ajan, että onko äijät tullut tähän pihalle, että onko paska tarvetta. Niinku imu autolle tarvetta. Ei oo. Ei oo tuollakaan, voi paskaa. Ja täällä on niinku rallikki niinku... Just tulee autot suoraan keulaa. No, mutta tuon damaakee tuo auto pikkusen. Niin tilanne on se nyt, että... Mä en tiedä mitä mä teen. Mä nyt sanon sen suoraan. Tai niinku ääneen sanon, monta kertaa on sanonut jo. Tuota kasvaa katon läpi jotain puuta jo. Mä laitetaan autoparkki nyt tähän. Miksi tuo on keltainen tuo? Ai se on tuo niinku seinä tuossa tuo. Seinämä on keltainen. Hyvää päivää ja tervetuloa Daemon kaappaan. Mä laitan pelikoneeseen 25 markkaa. Tunnustelin, että onko jackpotin aineista. Miten kyllä noihin viinaksi? Okei. Minulla rupee silmä harittamaan, kun ottaa vähän terävää. Ai hitto, jos sit menee ohi, niin ärsyttää. Pakko joku voitto saa. Noni! Ei! Ja meni vielä vittuillessa niinku tekemään, että niinku... Yhden päähän päävoitto. Sellainen kurttunen jätkä tulee sen tilalle. Mutta hei, nyt oikeasti rauha. Okei, nyt on pelikone anto päällä, hei. Mutta ei se kyllä tonnia anna, mutta lähelle kyllä voi päästä. Että se niinku lähemmäksi tää tietenkin sä päästää. Ai, tuli kirpeä, nyt on paha. Eten viis otetaan ulos. Joo. Eli 50 saatiin jo. Onko se jotain muuta hanttihommaa? Jos vaikka pestään lataisen liikenteen tuulilasi tuosta, niin antaako se pari tonnia meille siitä vai? Huutaako, että ne roskat helvettiin? Ei kuollut. Tiedättekö miksi ei kuollut? Koska se on tuossa panssarilasi tuossa. Mutta joo. Vituttahan se, kun tässä nyt ei oo mitään niinko. Painu vittuun saa. Nyt haluais huijata sitä rahaa summaa. Tavallaan voin huijata, jos nyt ei oo niinko mitään muuta kuin nämä. Ei oo missään piilossa enää uusia renkaita lisäksi. Sitten vois pelissä se tonni ottaa ja laittaa renkaat vaan kiinni. Tai niinko sitä jotain muutakin osia, niin sitten... Kyllä on pakko pelata loppuun. Legitsit sit tuo. Silleen, että nyt kuitenkin tiedän sen rahat itse. Mutta joo. Hyvää viikonloppua kaikille jo. Niin kuin sanottu, niin huomenna ei tule syksy autoa, mutta jotain videoa tulee. Palataan sitten ja ensi viikolla taas varmaan jatkuu normaalisti. Eli kiitoksia ja näkemiin. Paskat housussa vaeltaa, leipäjonon lahustaa.